Kaikki pakko. Glamour. Tuli jolle menossa. Eikö se ole lattia? Kyllä se on haastava. Herra siunaa. Ne. En tiedä. Menikö yhtään kohille tuo Skipanderi, vai oliko sinä tässä mäkkäisiä vieressä? Verrattain tyytyväistä. Se lähtee niinku ihan liian nopeaa ehkä siihen. Tässä se kiihtyy siinä. Joo. Kattoo Keski-Euroopan läkkijätket katteellisena, että täällä on oikeaa lunta. Vois synkistellä ilman paitaa, täällä on mitään se ihan rajattomasti. Siinä. Pörinä. Eikä sinä mitään. Mäkä oon huomannut. Mä kyllä kuunnellutkaan. Sinä on voinut ottaa niinku neuvosta. Moro. Saanut pillua. Perkele! Hänen sormetuksensa on täydellinen. Yeah! Maito kukkii aikaisin tänä vuonna. Break, break.